Näin laulaa McLaren Mercedes omaa lauluaan. 26 kierrosta on ajettu. Niistä osa turva-auton perässä, kun sitten tulee romua ja reilusti. Ai. Nyt on pahan näköinen paikka. Robert Kubica kaataa autonsa pahan näköisesti. Ja se on ihan varmaa, että tämän homman siivoaminen kestää. Toivottavasti Kubica on itse kunnossa. Nyt on pahan näköinen tilanne. Erittäin hurjan näköinen. Kubica ei liiku sieltä ohjaamosta mihinkään. Ja nyt todella toivotaan, että puolalainen on kunnossa. Vedetään hiljaiseksi ja nyt on pahan näköinen paikka samalla kun Heikki Kovalainen on varikolla, mutta se ei suoraan sanottuna tällä hetkellä tunnu kovin oleelliselta. Oho. Kerrotaan sitten tämän tilanteen ulkopuolelta, että Nico Rosbergin ja Fernando Alonson toimia tutkitaan tuomariston. Ai. Nyt on hirvittävän näköinen on tuo Kubitsan ulosaja. Aivan kammottavan näköinen tilanne. Tuossa kohdassa vauhtia on niin paljon, että tämä kuva kertoo kaiken. Sitä on tuollainen 300 kilometriä tunnissa tuossa kohtaa rataa. Kun Robert Kubica ajaa ulos, nämä ilmeet kertovat oleellisen, nimittäin siellä tällä hetkellä todella se ensimmäinen ja ainoa tällä hetkellä todellinen merkittävä tieto on se, mikä on Robert Kubitsan kunto. Se on ainoa tilanne, mikä tällä hetkellä on oleellista. Nico Rosberg saa rangaistuksen. Stop and go -rangaistus, niin kuin vähän arvelinkin, nimittäin varikko oli jo laitettu kiinni siinä kohtaa, kun Alonso ja Rosberg tulivat varikolle. Molemmat herrat saavat 10 sekunnin stop and go -rangaistuksen. Tällä hetkellä se ei voisi vähempää kiinnostaa. Nyt on lähellä se hetki, että tätä kilpailua ei enää jatketa tästä tilanteesta eteenpäin. Olet aivan oikeassa, Oskari, ja menen täällä varikolla sellaisiin asemiin, jossa sitten virallisia tiedotteita myöskin kuullaan, ja yksi hurjimmista tilanteista ainakin mun Formula 1-uralla toistaiseksi oli tuo Robert Kubican ulosajo. Ylivoimaisesti hirvittävimmän näköinen tilanne, minkä olen itse ollut oman lyhyen 4 vuoden urani aikana todistamassa valitettavasti. Michael Schumacher, 7-kertainen maailmanmestari, toteaa tilanteen sieltä varikkomuurilta. Nyt vain sitten kädet kyynärpäitä myöten ristiin ja kaikki positiiviset ajatukset ja mitä nyt vain tässä kohtaa tehdä voi kukaan. Robert Kubitsan puolesta kaikkien aikojen ensimmäinen puolalainen Formula 1 -kuljettaja on siellä autossa, ja pelottavaa tuossa tilanteessa oli se, kuten todettu, vauhtia tuossa kohtaa rataa. Timppa, en tiedä pystytkö heittämään tarkemman arvion. Itse arvioisin, että noin 300 kilometriä tunnissa, kun auto lähtee täydellisesti käsistä. Ja mikä tässä on pelottavinta on se, että mies ei itse liikkunut tuon tärskyn jälkeen ollenkaan, eli ainakin tajuttomana siellä Kubica on hetken aikaa ollut. Joo, erittäin nopea paikka on tuo. Ja se on siellä neulan silmässä juuri ennen tuota neulan silmää ja siihen jarrutukseen tultaessa. Tuo paikka. Concentrate on your race, mate. Concentrate on your race. Keep the tire pressures up. Keep tire pressures up. Heikki Kovalaiselle sanotaan sieltä, että keskity kilpailuun, pidä rengaspaineet kohdillaan, ja se voi olla vähän vaikea tehtävä tässä tilanteessa. Tuo on niin hirvittävän näköinen tuo tilanne. Robert Kubicalle sattuva onnettomuus, että siinä voi olla kyllä kilpailijoilla aika vaikea paikka keskittyä pitämään renkaan paineita korkealla. Joo, kyllä kuitenkin, vaikka kyseessä on Formula 1 ja maailman kovin autourheiluluokka, niin kyllä nämä kaverit kuitenkin on ihan ihmisiä kaikki, ja ymmärtävät tuon tilanteen vakavuuden, ja kaikki tietävät itse omista kokemuksistaan, että
minkälainen tärähdys tuollainen voi olla. Kuumeisesti odotamme jonkinlaista tietoa siitä, mikä on Robert Kubican tilanne. Kuviakaan tuolta emme nyt saa. Sellaisia, mistä voisi edes jonkinlaisia päätelmiä tehdä tuosta tilanteesta, mutta kieltämättä kaikille niille, jotka ovat nähneet esimerkiksi Ayrton Sennan vuonna 1994 sattuneen onnettomuuden Imolan radalla Tamburello mutkassa. Kaikki, jotka ovat ne nähneet nuo kuvat edes jossain vaiheessa, niin kieltämättä ikävä tunne tai sellainen pelko hiipii puseroon, se on pakko myöntää. Jarno, push now, we will stop you again. Box again, we put you on prime. Jarno Trullia kehotellaan sieltä sitten takaisin varikolle ja vaihdetaan takaisin kovempaa rengasseosta. Ja näin jälleen varikko suora avattu. Jälleen kerran vähän toisarvoiselta tuntuvaa tietoa tässä vaiheessa. Kerrataan nyt tässä kuitenkin kilpailun tilanne tässä vaiheessa, kun ei oikein muutakaan voi. Lewis Hamilton, Nick Heidfeld, Fernando Alonso kolmen kärki, Nico Rosberg neljäs, Rubens Barrichello viides, Alex Kurz kuudes, Anthony Davidson seitsemäs ja Ralf Schumacher kahdeksas siinä kuitenkin Barrichellosta. Ralf Schumacherin miehiä, jotka eivät ole käyneet varikolla. Kimi Räikkönen tällä hetkellä 12. Alonsolla ja Nico Rosbergille tulossa siis 10 sekunnin stop and go rangaistus tuosta varikko sekoilusta. Ja voisin kuvitella, että Heikki Kovalaiselle kova paikka, samoin kuin Nico Rosbergille ja Lewis Hamiltonille pommi varmasti, koska Robert Kubica on heille tuttu kaveri varmasti tuolta kartingajoilta asti. Ja sen ymmärtäminen, että kun tuosta ajaa ohi, että tuo ei ole mikä tahansa ratareunukseen osuminen, vaan todella pahan näköinen onnettomuus. Sen tajuaminen, sen ymmärtäminen, kenestä on kyse, kun siellä on joka tapauksessa enemmän tai vähemmän tuttu kaveri. Kilparadolta nyt vähintään tuttu ja näistä Formula 1-ympyröistä sen verran tuttu kaveri. Ja varikkomuurilta kehotetaan pitämään tietysti rengaspaineita ylhäällä. Kilpailuhan jatkuu niin kauan, kunnes toisin todetaan. Kierroksella 52 tulee täyteen 75% tästä kilpailun pituudesta. Tällä hetkellä on ajettu 30, eli ei ihan lähellekään. Se tarkoittaisi siis automaattisesti sitä, että jos punaiset liput saadaan kierroksen 52 aikana tai jälkeen, niin kilpailua ei jatketa, mutta nyt voi olla, että eletään poikkeuksellisen tilanteen ääressä siinä mielessä, että saa nähdä, saadaanko tämä kilpailu vietyä loppuun lainkaan. Robert Kubica ei ole tällä radalla aiemmin kilpailut ja tässä näkyy hirvittävän näköinen on tuo auton raato radan varressa. Viime vuonna hän ajoi täällä perjantai kuljettajana kuitenkin lähestulkoon kisapituuden 63 kierrosta. Eli ja oli nopein noissa molemmissa sessioissa, eli kyllä ainakin Robert Kubica pitäisi tämän rata tuntea kohtuullisen hyvin siihen nähden, että hän ei ole täällä aiemmin kilpailut. Mutta tietysti kun auto lähtee, Formula 1-auto lähtee noissa nopeuksissa käsistä. Siinä muuttuu kuljettaja matkustajaksi silmänräpäyksessä. Ja näin kävi Robert Kubicalle tuohon neulan silmämutkaan tultaessa. Sanoisin, että vauhtia noin 300 kilometriä tunnissa. Mark Webberille ilmoitettiin siinä, että siellä takanasi tulee sitten kuljettaja, jolla on enemmän polttoainetta tankissaan sitten, kun safety car radalta saadaan pois. Ja kyllä tällä hetkellä näyttää siltä, että kilpailua aiotaan jatkaa ihan normaalisti. Toivottavasti siitä voidaan päätellä edes se, että Robert Kubica on hengissä tämän tilanteen jälkeen. Tuo oli niin kammottavan näköinen tilanne, että pelko pahimmasta. Ainakin tänne selostamo-osastolle hiipii kyllä välittömästi puseroon ja ainoa oleellinen asia tällä hetkellä on se, että puolalainen kuljettaja on kunnossa ja toipuu tuosta kammottavan näköisestä tilanteesta. Näin toivomme ja tätä toivovat tällä
varikolla ja katsomassa tällä hetkellä kaikki. Eli se on luonnollisesti täällä paddockin puolella. Täällä on aika hiljaista ja vaisua porukkaa ja tietoa odotetaan tässä BMW Sauberin edessä. Se on tietysti niin, että mitä pidempään sen tiedon tuleminen kestää, sen pahemmalta se tilanne niin kuin vaistomaisesti alkaa vaikuttaa, vaikka se ei tietysti välttämättä ole ihan niin. Eli tietysti siellä halutaan kertoa mahdollisimman sitten eksaktisti ja tarkasti ja varmasti ennen kaikkea se tieto. Niin kauan kuin siellä on pieniäkin kysymysmerkkejä ilmassa, niin sitä tietoa ei varmasti sieltä tule. 31 kierrosta ajettu tätä kilpailua ja nämä turva-auton perässä ajattavat kierrokset lasketaan normaalisti kisa pituuteen. Lewis Hamilton, Nick Heidfeld tällä hetkellä kilpailu kärki kaksikko. Fernando Alonso kolmas, Nico Rosberg neljäs, mutta heille siis luvassa 10 sekunnin stop and go rangaistus. Kuunnellaan kovalaista. Okay, mate, you're gonna have to warm the tires. They're starting to drop down too much now. Tällä kierroksella turva-auto tulee pois radalta ja kilpailu jatkuu. Heikki Kovalaiselle sanottiin siinä, että nyt pitää lämmittää renkaita. Renkaanpaineet putoavat muuten liikaa. Kilpailun puoli väli lähestyy. 38 kierrosta matkaa maaliin, kun 32 on ajettu. Vitantoni ja Liutsi teki siellä pysähdyksessä, kun tässä näkyy tuo tilanne. Se on nimenomaan tuolla kasinon neulan silmämutkassa, missä Kubica pihalle ajaa. Ja tuossa tuo pää vielä heilahtaa erittäin pahan näköisesti silloin, kun auto on kyljellään. Siellä tulee tuo tilanne. Auto lähtee rakettina ilmaan, törmää tuohon aika kaukana radasta olevaan betoniseinään, pyörähtää kerran ympäri. Ja tässä kohtaa mielestäni vielä Robert Kubitsan pää heilahtaa pahan näköisesti tuossa lopussa. Tässä vielä Vitantonio Liutsin silmin tuo tilanne. Liutsi ensimmäinen kuljettaja, joka tuon tilanteen siinä edessään todistaa. Oho. Turva-auto lähtee tällä kierroksella pois radalta, mutta voisin kuvitella, että aika monen kuljettajan keskittymiskyky on tällä